Mä olin täällä koululla kahvittamassa ja täältä alkoi kuulua jotain ihan outoja ääniä. Tuun tänne kellarin katsoa, mitä täällä oikein tapahtuu. Valot ei toimi. Mitähän nuo äänet oikein on? Mitä täällä oikein tapahtuu? Koko kesäloman! Minä kuulisin tänään! Koko kesäloman minä kirjoitin! Oulun suomalaisen yhteiskoulun lukio on kaupungin tiukentuneiden säästötoimenpiteiden vuoksi lakkautusuhan alla. Jo vuosikymmeniä tämä koulu on toiminut nuorisokulttuurin kehtona. Nyt koulun opettajat ovat päättäneet lähestyä kaupungin valtuustoa videomuotoisella anomuksella koulun säilyttämiseksi. Päivää. Hei, anteeksi, saisiko vararehtoria haastatella? No, kyllä se onnistuu. Joo, mennään varmaan tuonne juhlasalin puolelle. No niin, oppilaat, tehkäähän Afrikka sitten loppuun. Anteeksi, saisiko rehtoria haastatella? Kyllä, tässä juuri olin tauolle menossa, eli jos teille sopii, niin mennään tänne päin. Joko se käy? Pikku hetki. Titi, muista artikuloida. Kasvojen lihaksisto toimii. Minäkin olen valmis. Voimme aloittaa. Okei, no aloitetaan sitten. Eli ensimmäinen kysymys, että mikä on rehtorin ja vararehtorin mielestä sellaista erityisen hyvää tässä koulussa? No kyllähän meidän koulussamme tämä yhteishenki on aivan loistavaa ja ilmapiirimme on erittäin hyvä. Tämä johtuu luultavasti siitä, että oppilaat ja opettajat tulevat toimeen vallan mainiosti. Kyllä. Mua jännittää kyllä aika paljon tää. No kyllä mä mielestäni itse tää Hamletin rooli aika hyvin handlaa, että ollaanko vai olisinko? Niinhän se meni. Joo, Liisa tykkäs munkin roolisuorituksessa, mutta se käski mun lisätä siihen semmonen humala, että tulisi parempi improvisaatio. Hei! Mä sain ihan loistajiksen tälleen puoli tuntia ennen enskariin. Me kannetaankin katsomo kattoo. Mitä? Joo, siis että katsojat on katossa ja me ollaan lattialla. Ja sit toinen ihan huikea idis. Sä tulet sisälle niinkö kärrynpyörillä. Mut en mä osaa tehdä kärrynpyöriä. Älä! Joo. Et osaa tehdä kärrynpyöriä? En osaa tehdä kärrynpyöriä. Pottiks sun äiti sut lapsena lattialle tai jotain, kun et osaa? Mä menen kuitenkin kysyä sulta nyt siitä katsomasta. No, meillähän Osykissa on erittäin hyvä yhteishenki. Meidät on tunnettu yhteisöllisyydestämme ja erityisesti mukavista opettajista. Kyllä. No mitäs se vesiputos täällä monistelee? Se on Vesimäki. No oliko mukaan niin vesiperää juttu, että... Hankkisit elämän. Vaivaiskoivu. Ja oppilaammehan ovat aivan eliittiä
menestyksiä ja onnistuvat kaikessa mihin ryhtyvät hyvin tuloksin. Ja tämänhän tekee mahdollisesti meidän laadukas ja maistuva kouluruokamme, joka on kaiken lisäksi vaihtelevaa, sillä meillä tulee ruokia monista eri kulttuureista. Kyllä. Ruokamme sisältää kaikkia ravintoaineita, on proteiinia, on hiilihydraattia, löytyy sopivasti rasvoja, hivenaineita, ruoastamme löytyy paljon rautaa ja kalsiumia. Kaikki tulevat erinomaisesti yhdessä paketissa kouluruokailusta. Mitäkään siellä olisi ruokaa? Oispa lasagnea. Eiku puuraa. Tai tonnikalapastaa. Joo. Hirveä nälkä, mä en oo syönyt yhtään. Hei, liiku vaan. Mene. When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown. When you've got worries, all the noise and the hurry seems to help, I know. Downtown, just listen to the music of the traffic in the city. Linger on the sidewalk where the neon signs are pretty. How can you lose? The lights are much brighter there. You can't forget all your troubles, forget all your cares. So go downtown. Things will be great when you're downtown. No finer place for sure downtown. Everything's waiting for. Ja koulummehan on erityisen tunnettu laajasta taideainevalikoimastaan. Ja meillä on kattava määrä draaman, kuvaamataidon, musiikin ja median kursseja, joissa jokaisessa on huippuosaaja-opettajat. Joni, no on kyllä mediasta se teemenillä. Niin kun ne huomenna jätkä kooksessa, etkä palauttaa sitä työtä nyt. Voi vittu! Joni! Hei, mitä nää täällä? Niin mulla oli tää median viimeinen työ tuossa. No mutta oi, onpa ihana. Joo. Mistä sä oot tämmösen kuvan? Ala-Härmälä isän mökillä, niin käytiin siellä pelloilla. Joo. Tosi hyvin tässä kaikki nämä värit. Korostuu tää vihreä tosi kivasti. Joo. Osyk on myös suoriutunut erinomaisesti ylioppilaskirjoituksista valtakunnallisella tasolla. Katsotaan nyt, kuinka abiturientit valmistautuvat kirjoituksiin. Huomenta. No niin, tervetuloa. Olipa mukava, kun kaikki oli ajoissa. Pikku hetki. Näin niin. Jäätiin viime kerralla vissiin siihen Sotkamon kivikausikylään, eikö juu? Joo. Yes, hello, I'm sorry. I'm very sorry, I'm late now in this beautiful morning. Joo, huomenta vaan rouva Ontero. Sellaista kysymystä, että onko teidän mielestä tää koulun taloustilanne yhtä kylmä kuin tää Suomen pakkanen? Cold, yes, very cold in the Finland here now.
not as cold in the Arabic countries. I think very beautiful woman in there, but really I have to really go now. No niin, taiteesta puheella, niin tosiaankin tuolla Kokkolassa yhdessä taidegalleriassa tapasin eräänä kesänä, tosin parikymmentä vuotta takaperin, mutta tapasinpa kuitenkin semmoisen erittäin viehättävän näköisen minkin. Ja siinä sitten nimenomaan sen Ehrenfeldtin taideteoksia katsottiin ja siinähän romanssi lähti käyntiin määrätynlaisesti saman tien, niin kuin te nuoret ihmiset tiedätte, niin keväisin. Kevät on aika villiä aikaa ja kyllähän te nuoret ihmiset olette sen verran kokeneena tässä elämässä ja tiedätte, että me miehet ollaan loppujen loppuun niin tyhmiä olentoja verrattuna tuohon kauniimpaan sukupolveen, että ne vedättää meitä niin satasella. Niin kuin sekin Naakkonen, niin yhtään laskua ei maksanut se ja minä jäin tosi köyhänä jäin sinne Kokkolaan sitten ja muistetaan kuitenkin tää keskeinen lähtökohta, että vaikka me miehet kuinka tyhmiä ollaan ja naiset meitä vedättää, niin siihen liittoon kannattaa aina pyrkiä, koska siitähän tunnetusti ei voi seurata kuin pelkkää hyvää. Ja niillä 200 eurolla niin voitte sitten vaikka perheeseen hommata Ramones-tossut. Onko kellään Ramones-tossuja? Itse hommasin 40 paria kerran ulkomailta ja nyt on vasta 4. menossa, että ihan hyvin on mennyt 20 vuotta siitä on aikaa, mutta nyt on semmonen homma, että me lähdetään käymään Tommin kanssa vähän kahvittelemassa tossa ja te käytte seuraavaksi nyt tällä tunnilla sitten tämänlaiset sivut. 78-158 kirjoitatte Albert Ehrenfeldtistä kattavat muistiinpanot ja ensi tunnilla käydään koko Suomen taidehistoria sitten läpi. Ja muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Moro! Buffa jakselee oikein hyvin verrattuna siihen viime viikkoon. Se oli tosi paha. Se maha kipiämään. Kovin sitä koitin helliä ja keittelin lämmintä maitoa, niin kyllä se siitä sitten. Joo. Mutta se sun chili se puutarha? Chilipuutarha menee hyvin, mutta pakko sanoa tuosta viime kesästä, että orvokit kasvoi tosi hyvin. Voi että se miten sulla kurpitsat? Just niin kuin takapihalla oli kyllä tosi hyvin meni kurpitsat. Ja orvokkeilla etenkin, ne näytti oikein silleen mukavalta. Ne oli, nämä lämpötilat oli just niinku semmoiset optimaaliset. Niin olikin joo. Hemingwayssä oli tosi hyvä meno viikon perjantaina, joo. Oli kyllä melkoista menoa siellä. Oli kyllä, en muista mitään, mutta se on vaan hyvä merkki se. Niinpä. Joko saa ne äitienpäiväkohti askarilla? Joo, sulla oli se joku idea valmiina. Niin mä ajattelin, että mä laittaisin suklaata sinne niin vähän mukaan. Tosi kaunis ajatus, tosi kaunis ajatus. Kiitos. Katsotaanpas kirjoitustilannetta myös paikan päältä. Hyvää huomenta abiturientit ja tervetuloa kevään 2016 ensimmäiseen ylioppilaskirjoitukseen. Tästä kokeesta te selviätte kunnialla, sillä tämähän on kypsyyskoe ja te olette varmasti aivan yhtä kypsiä kuin minä tähän rehtorin virkaan. Tässä näette kokeenne. Ja tässä sinä voit tarkistaa, koe on sinetöity, sinä et näe tätä, kukaan teistä ei vielä näe tätä. Ja kello on sen verran, että annan vastuun Timolle ja lähden itse kahville töihin. Ja kello on 9 ja saatte aloittaa tekemään kokeen. Vessaan pitäisi mennä. Ai vessaan? Hei! Miten se olisi pitäisi olla täällä? Meillä on läpimeno. Tästä on sovittu kauan aikaa sitten. Mitä sä luulet, että sä voit täällä kirjoitella vastauksia eikä sinä edes oo mitään? Mä lähetän ainakin vessaan.
No sinne vaan. Miten sulla oikein menee? No siis, mä oikein tiedä. Ihan hyvin. Joo. Montako sä oot vastannut? Melkein 2 ekkaa. Niin eli 4 vielä jäljellä. Joo. Se on vartti per vastaus, eli tunnissa oot pois ja pääset sinne läpimenoon. Eikö niin? Joo. Mullakin tulee tunnin päästä toinen valvoja, niin me mennään sinne yhdessä, eikä vaan? Joo. Onko se valmis? Joo. No niin, hyvin, niin päästään täällä tunnissa pois. Poikien kanssa pikku roadtripillä Espanjassa ja sitten minä siinä nestejohsitetun Citroenin takapenkillä kysyin, että mikä se on tää Espanjan vanha pääkaupunki? Sehän on toinen helikopteri siellä, jossa oli iso ase, joka vähän ääntelehti silleen Muistatte sitten, että tää lähdekritiikki on se kaiken suola tässä sitten esseitä kirjoittaessa. Minäkin kävin viime keväänä vaimon kanssa Italiassa, käytiin vanhassa Rooman Pompejissa. Oli kyllä todella kiehtovaa näkyy, kun näki ne freskot ja seinämaalaukset siellä vanhoissa roomalaisissa bordelleissa. Joo, onkos meillä tänään kaikki täällä paikalla? No, kyllähän tuossa vielä yksi tuoli tyhjänä näyttäisi olevan, että kukakohan se sitten taas on? Joo. Ja no, näpäkää vaan. Anteeksi. No niin, no sisään vaan sitten. Sit sinä ajoissa, Ari, tänne voi tulla. Oppa hoittelu. Tule ainoa tässä kokouksessa, niin kuin hyvin nähty. No mitä kuuluu? No, mitäs täällä oikein tapahtuu? Miksi te olette kaikki synkein? Kuten kaikki täällä varmaan tietävätkin, että Oulun kaupunki on langettanut meille hieman säästötavoitteita. Ei edes hieman, vaan aika paljonkin. Joten joudumme mahdollisesti poistamaan yhden opettajan keskuudestamme. Ja mielestäni paras vaihtoehto olisi siihen reilu äänestys. Joo, kyllä. Kari, voisit aloittaa tämän häätöäänestyksen. Siirrymme vaan tuonne pukuhuoneen puolelle. Ihmiset on niin mukavia, että en mä halua ketään täältä häätää, mutta entinen opiskelijamme Helsingin yliopistossa on tulossa pitämään välituntiesittelyä, joka pidetään luokassa 17. Sihteeri tosiaan teki mulle valmista. Tässä on mun koira. Tässähän voi selvästi taktikoida, joten mä aloin tämmöisen mindmapin, mistä voi katsoa vähän mallia. Huukihan on siis turvallisuusriski. Tuntuuko tämä teistä nyt selvältä?
täältä tällainen soluteknologian kurssi ja sitten vähän mediaa tuolta ja mitäs täällä olisi vielä? Jaa, sieltä vielä YH2 käynyt, niin pistetään sit sinnekin, että nythän sulla näyttäisi olevan jo 9 kurssia, mutta ei se vielä, kyllä sinne vielä 1 mahtuu ainakin, että hyvin tulee jatkaa. Niin tuolta E-lukion puolelta otetaan tuon 10 kurssi vielä, niin se on oikein mukava jakso tulossa. Mitä sulle kuuluu? Mitä se sun poikaystävä muuta? Eikö se päässyt sieltä suljetulta osastolta? Niin mihin sä oot muuten ajatellut hakea kouluun? Joo, niitä vaihtoehtoja on tosi paljon. Mitä jos se psykologia? Hei, sä voisit vähän ehkä kertoa, mikä sua ite kiinnostaa. Mä voisin oikeastaan näyttää sulle vähän, että kuinka paljon niitä vaihtoehtoja on. On, niitä on tosi paljon, joo. Niinhän se on tietenkin. Niin, mitä sä ite harrastat? Joo, mä muistan ite kanssa silloin joskus. Okei, eli tähän vaiheeseen voitaisiin ottaa tällainen demo. Ei. Mitä tapahtuu? Minä avaan sakset, mutta mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ja tuntuuko tämä selvältä? Demo numero 2. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Martti, mitä tapahtuu? Hä? Etkä enää kun pistät valot kiinni ja pois. Ei. No niin, eli tervetuloa tänne vanhojen tanssikurssille. Tätä on tosiasioita minun nuoruudesta 60-luvulta asti järjestetty. Ja voi että teitä nykyajan nuoria. Sielläkin porukkaa vaan istuu. Ja mitä siellä oikein puhutaan siellä takana? Onko siellä joku ongelma? Onko? Pitääkö tulla auttamaan? Ettekö osaa? No niin, moikka! Sori, mä oon vähän myöhässä. Mä olin tuolla hyvinvointikeskus Hukassa Bodypumpissa. No niin, mites täällä on mennyt? Oikein kivasti. Meillä on hirveän hyvä tämmönen ryhmähenki täällä. Ihana. No aloitellaanko? Mä käyn laittaa tuon musiikin tuonne. Joo. Stop. Now make that motherfucker hammer time like go stupid, go stupid, go stupid. I do it, boy, wobble dee wobble dee wobble wobble. I'm stacking my paper. My wallet look like a Bible. I got girlies half naked. That shit look like the grotto. How your waist anorexic and then your ass is Vain yksi Timo tähän valtalle.
tää kiusaaminen loppuu tähän. Sopisiko teille, että päätökseni tällä kertaa on tällainen? Kyllä. Äänestyksen tulokset ovat menneet täysin tasan, että emme nyt kyllä päässeet häätöäänestyksen avulla mihinkään lopputulokseen. Rakkaat kollegat, oikeudenmukaisuuden nimissä minä olen kyllä jo takonut tätä miekkaa tässä koulussa jo ihan tarpeeksi kauan. Ja eikö se ole niin, että se kuka suvereeni on, sen valta on rajaton, ja eikö se nyt vähän ole sille, että Timo on nyt se suvereeni, eli valta on rajaton, eli jos minä sitten pistän propellit pyörimään viimeisen kerran ja tämä keissi sitten sulkeutuu tämän biffelin myötä. Mitä vittua? Eli jos sopisiko teille nyt, että minä poistun? Vai eikö leikata draaman kursseja? Siinä vasta pulma. Siellä tää on. Ja Alex, minun aurinkoni. Ja minä rakastan sinua, Alex. Vaikka olenkin nuutunut tässä työssäni kuin nämä kukat, jotka sinä annoit minulle. Ja nyt minä niitä rakkaudella vaalin. Niin minä iloitsen ja riemuitsen, vaikka minä kärsin. No, sivilisaation kehittymisen tärkein periaatehan on se, että pitää tuottaa ylijäämää. Muistatko sinäkin se? Sinä ostat tätä viehättävältä ruotsalaiselta nerkaiselta, vaikka eilen otin maalauksen, sanotaan 1 000 eurolla. Myyt sen tuolla puhelinta näpräävälle herrasmiehelle 1 200 eurolla. Se on just niinku mitä naiset toimii. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu?